Anttu, kauden toinen maali tyylikkäästi Turussa. Oliko harjoitellun kuvion tuloksena? No sit kyllä tuo on reines käyty läpi, jos pallo menee vähän pitemmälle, niin kun se keskitys meni noksulta, niin sit siellä on Kevin hyvin pitävässä pallon elossa ja sitten hyvä tiputus siitä ja sitten hyvä viimeistely. Kyllä. Varmaan kaikki samaa mieltä siitä, että Turussa oltiin aika jyrän alla pitkiä aikoja. Onko tällä viikolla treeneissä minkälaisiin asioihin keskitytty esimerkiksi hyökkäyspelaamisen osalta? No ihan alkuista pressi ollaan harjoiteltu, että se ihan mennyt nappiin siellä. Sitä on harjoiteltu ja käyty läpi ja sitten totta kai peli avaamista. Se oli myös vähän ihkeet siellä, että sitä on tämä viikko treenattu. Kyllä. Tärkeä voitto alla ja 3 kotipeliä edessä ja liput mui hyvin. Miltä se hyökkäjän korviin kuulostaa? Totta kai hyvältä, että mitä enemmän katsojista, sitä paremmin fiilis. Totta kai kiva, kun tulee paljon katsojia. Hyvä kesäinen sää ja kärkijoukkojen vastassa. Hyvää peli odotaa. Millaista HJK:ta sä osaat luvata tai uskallat luvata tässä kohtaa perjantai-illan huumaan Vaasaa vastaan? Aggressiivista ja semmoista, joka ei ikään luovuta. Ja se on se kaksi, mitä on aina uskallan luvata. Loistavaa. Kohti 3 pistettä. Yes. Kiitos Anttu. Kiitos.